Hei ja tervetuloa videon pariin. Tällä videolla puhumme kansallisen kulttuurin jäävuorimallista, eli siitä, miksi kulttuurista näkyy ulospäin vain pieni osa ja suurin osa jää pinnan alle, eli näkymättömiin. Kansallista kulttuuria verrataan usein jäävuoreen. Jäävuoresta vain noin 10% näkyy pinnan päällä ja 90% jää pinnan alle. Sama pätee kulttuuriin. Vain vähän kulttuurista näkyy ulkoisesti ja on helppo havaita, kun suurin osa siitä jää pinnan alle. Kulttuurista helppo havaita esimerkiksi työpaikalla on sellaiset asiat kuin juhlat, pukeutumistyyli, käsitys ajasta ja vaikkapa työkulttuuri. Nämä ovat asioita, jotka usein huomaamme ensimmäisinä, kun kohtaamme toisesta kulttuurista tulevan henkilön esimerkiksi juuri työpaikalla. Kulttuurista paljon sijaitsee siellä pinnan alla, asioissa, joita emme näe heti. Näitä ovat esimerkiksi ajattelutavat, uskomukset, arvot, ihmissuhteisiin liittyvät arvot, käsitykset työstä, johtamisesta, asenteet auktoriteetteihin ja sääntöihin. Nämä syvät kerrokset vaikuttavat siihen, miten ihminen vaikkapa ottaa ohjeita vastaan työssä ja millaisia tilanteita hän voi tulkita eri tavoin kuin me. Työpaikkaohjaajana on tärkeää ymmärtää, että ihmisen toiminta voi johtua hänen persoonallisuudestaan tai se voi johtua kulttuurisista syistä. Jos jonkun toiminta johtuu vaikkapa kulttuurisista syistä, niin ne kulttuuriset syyt voivat olla semmoisia arvoja ja uskomuksia, joita emme heti näe. Jäävuorimalli auttaa meitä ymmärtämään erilaisia tapoja toimia, välttämään väärinkäsityksiä, kysymään avoimia kysymyksiä sekä ohjaamaan kulttuurisensitiivisesti. Kun muistamme, että pinnan alla on paljon näkymätöntä, meidän on helpompi suhtautua tilanteisiin avoimesti ja ymmärtäväisesti. Yhteenvetona kulttuuria verrataan usein jäävuoreen ja tämä vertaus auttaa meitä ymmärtämään, että paljon asioita kulttuurista, vaikkapa arvot, uskomukset ja asenteet auktoriteetteihin jäävät pinnan alle. Kulttuurin todellinen merkitys ja ymmärrys löytyvät juuri sieltä pinnan alta. Kun otamme tämän huomioon työpaikkaohjaustilanteissa, meidän on helpompi tukea ja auttaa opiskelijaa.